15. 10. 5. Mennääs vaan. No vähän on liposta. Sinne vaan. Sitten en oikein tiedä mihinkä se menis, mutta oikeelle näemmä. Menee vaan, menee vaan, menee vaan. Ja vähän vasempaan se lähtee. Siitä aina mennä vaan. Ja sitten tulee 90 oikein hämäävä risteys. Mikä vitu hämäävä? En mä tiedä, mutta niin ne väitti täällä. Ja kauhee suora. Ja pieni oikee tonne taloja kohti sieltä. Voi mennä suoraakin jopa. Vähän oikealle. Oho, siellä on joku sisähono. Ja oikeeta vähän taas siitä. Siitä menee vaan. Ja pyöreän näköistä vasenta. Anna mennä vai. Menee vaan. Ja vasenta vähän lähtee. Helpolta näyttäis. Vähän oikeeta. Ja tulee 90 oikein risteys siitä kolmion takaa. Siitä oikealle. Massa vähän sumputteli. Ja oikealle vähän pokkaa sieltä. Siis menee vaan. Ja vasenta varmaa. Vähän kääntyy. Ja oikeeta perään. Ja sitten tulisi takavinkkeli vasen ja Soda Kaaharas heti kaiteitten välistä tosta. Heti kaiteen jälkeen. Siitä niin. Ai kun meni nätisti. Taas tuosta kilometrin suoraa. Oikeille seuraavaksi. Vähän kääntyileekin näköjään joo. Siit vaan, siit vaan. Ja vaan se. Nyt kun hukkuu vähän tie. kääntyy. Sinne vaan nyt, hyvä. Vasenta taitaa olla. Joo, menee vaan, menee vaan. Oikein vähän tiukempi. Sinne vaan, sinne vaan, sinne vaan. Ja vasenta. Aukee, aukee. Ja loivana lähtee. Ja oikeeta siitä. Ja huomio, vasen oikea talopiha hässäkkä, katsellaan vähän. Vasenta ja oikeeta nyt ainakin. Ahdas oikee, ahdas oikee. Jees. Tässä 200 metriä on kanto vasemmalla ja pitäisi olla siimaa. Ja 90 vasen tosta. Aika nätisti meni. Oho, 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 oho. Vittu katteli justiin papereita. Ja oikee. Kai sekin kääntyy sitten varmaan. Ja siinä on vasemmalla kanto siinä. Hyvä. Ja oikeeta tiukkaa. Aika tilavaa. Ja vasenta siitä. Ja vasenta uudestaan.
Ja sit tulee niinku saunan nurkalta taas vasempaa. 90 siis. Vittu mikä reikä. Vetoja vaan. Vittu! Ja suoraan. Loivaa on. Menee vaan. Aukee. Oikeeta sieltä. Ja tulee 90 oikein risteystä kolmiolta. Joo, nätisti meni. Ja pyöreästi lähtee oikeeta. Ja vasenta vähän vaan, mennä vaan. Ja vasenta. Onko porukka? Joo, tai vähän se kääntyy, joo. Pitkä on. Ja vasenta siitä. Ja oikealle lähtis. Menee vaan. Ja vasenta ylös. Ja vasenta vähän. Menee vaan, menee vaan. Ja oikeeta sitten. Jatkuu oikein. Ja huomio silta vasen ja asfalttia toi silta, niin se on vähän liukas. Ja menee vaan sitten. Vähän jatkuu, pyöreä on. Ja vasenta vähän. Ja vasenta yli. Vittu saatana! Oikeeta vähän kääntyy ja kolmiokin on. Joo, se on kaukana tieltä. Ja vasenta perään. Noin. 8:56. Kyllähän se vähän rupes taas maistuu. Joo, pikkuhiljaa.